Tosiaan siis eilen neuvolassa tuli semmosia uutisia, että vauva on nyt täysaikainen ja hän on siellä niinku lähtökuopissa tulos jo. Et nyt on niinku viikko, herranjumala, nyt on viikko 3-8 käynnissä ja siellä alkaa mun kroppa olla vähän sillä mallilla, että vauva saattaa tulla ihan millä hetkellä hyvänsä ja pää on kiinnittynyt tonne lantion pohjaan, joten se kulma voi syntyä vaikka huomenna tai viikon päästä, ei tiedä, mutta tuli vähän hoppu. Hirveän kiva tää mun kulunut loppuvuosi ja vuoden alku. Saa niinku tapella näköjään ihan kaikkeen kanssa, ihan kaikesta. Siis mä en voi käsittää. Viime keväänä se vitu remppafirma kusetti meiltä tuollaiset noin 15 000 euroa remontissa. Pitää niinku meitä ihan idioottina. Mä en niinku voi käsittää oikeesti, miten voi olla tollasta. Tässä se nyt on, tää meidän surullisen kuuluisa tila, jonka takia me ollaan jouduttu vääntää ton remppafirman kanssa. Siis ihan vuosisadan kusetus pitää meitä niin idiootteina. Kyllä voin kertoa, että pikkusen ärsyttää. Mä en tiedä kuka valehtelee ja mitä valehtelee, mutta tilanne on se, että mä en niinku oo tää homma yhtään tyytyväinen. Mut joo, sieltä on tullut vähän mailia taas täältä Jartsalta, että joo, että Suvi, idiootti Pitkänen. Miten sä kehtaa haukkuu sen asiakas tolleen? Ei ota muu, kun alkaa laittaa kamoja kasaan ja heittää heipat Luukille, Helsingin Luukille. Ja en mä nyt niinku Luukilta kokonaan lähen, mutta täältä lähen. Jee, meidän vauvalla on nyt sänky ja sitteri. Ja nyt mennään hakee sitten kärryt vielä sille ja kaikki lopputavarat. Aika hyvä. Aika hyvin me saatiin päivässä sitten kaikki hoidettu. Siellä on nyt meidän vauvan kärryt. Katsokaa, meidän ensimmäinen lasten tarvike on paikallaan. Sitteri. Jee. Kaikki muu löytyykin sitten täältä pihalta. Siellä löytyy vaunut ja sänky ja kaikki. Munhan pitäisi nyt siis just olla parhaillaan Tallinnassa koulutuksessa. Mutta kävin tuossa torstaina neuvolassa tosiaan ja siellä ne totesi, että ei ole asiaa yhtään minnekään, että vauva voi syntyä ihan millä hetkellä hyvänsä. Vaikka laskettuun aikaan on vielä 3 viikkoa, mutta siellä ollaan kuulemma sellaisissa asemissa ja mun kehon kielikin vähän alkaa kertoa sitä, että vauva haluaa pois tuolta yksiöstä. No toisaalta ehkä ihan ok, koska niinku tää loppuaika on siis ihan siis todella tukalaa. Mä en muista, että mulla olisi Safinankaan ollut näin tukalaa. Siis tää välillä ajoittaa jopa niinku ihan siis helvettiä. No mä oon sanonut, että mä en aio imettää, mut mä kokeilen sitä. Muistattekos tätä? Vitsi! Siinä Suvi keskimmäisenä. Ai juman kautta, kuin ihanaa. Kaikkeen niin, siis kato kaikkea tällaista on tapahtunut. Ollut näin laiha. Jesus. Kohta jää tää paikka Kyllä. Sun historiaan. Niin jää. Kyllähän mua täällä nyt tullaan näkemään, mutta siis huomattavasti paljon vähemmän. Tänne tulee uusi vastuuhenkilö. Ja tosiaan kyllä mä nyt tulin täällä varmastikin olemaan ja käymään, mutta siis mun osalta joo, Helsinki on nyt siis silleen historiaa, että Oulu jää edelleen mun vetovastuulle. Mutta uusia juttuja. Pitäis kulta nousta. Kulta. Tälleen meillä syödään aamiaista maanantai-aamuna. Vähän turhan rankkoja noi herätykset ja Safina missaa ton aamupuuron, niin eväät laitetaan sit mukaan autoon. Joo, mä oon todennut, että on aika kätevä tapa. Antaa lapsen sit nukkua se 10 minuuttia pidempään ja tekee sille eväät autoon. Ja taas täällä. Mä en pääse ikinä eroon tästä mun työpaikasta. No ei kai. Mutta täällä on Kiki. Moi. Hän on nyt tää henkilö, joka tosiaan tulee jatkamaan tätä Helsingin vastaanottoa nyt täällä, kun
Minä kuulkaas oikeesti jään äitiyslomalle. No joo, sulla nyt on homma hanskassa, mitä mä sitä turhaa niin kuin mitään oikeastaan enempää. Kaikki suuret kriisit ollaan käsitelty ja... Uusia kriisejä kohti. Joo, kyllä. Enemmän niitä kuitenkin. Toivotaan. Ihanat letit. Nämä on niin kätevät. Niin on. Itse asiassa joka äidin unelmakampaus, koska miettikää, te saatte tukat pois niinku kauravelleistä, kun ne on tuolla kiinni ja sitten seuraavan päivän sulla on kiharat. Aika kätevää, sanoisin. No nyt lähennellään kyllä hermoromahdusta. Siis eihän tää niinku helppoa tehdä tommosia 9-tuntisia perehdytyspäiviä viimeisellä raskaana. On kyllä niinku voin sanoa, että on kyllä nyt niin loppu, että en ole ehkä ikinä ollut. Mä saan ihan totaalisen hermoromahduksen äsken autossa Markolle ja vähän ehkä sain töissäkin yhdelle kollegalle osittain. Ja ei vaan, nyt ei pysty enää. Nyt niinku alkaa huomaa, että nyt keho sanoo itsensä irti. Tää tukala olo ja väsymys tekee mut kirjaimellisesti hulluksi. Ja sit kun mä oon vähän huono ottaa iisisti, niin nää loppupäivät saattaa olla välillä, ei edes saata, vaan tosi usein onkin aika hankalia. Koska mä oon yksinkertaisesti vaan niin sairaan väsynyt. Sohvalta selvisin lenkille, siis tämmöselle pienelle kävelylle, niin voin sanoa, että oikeesti kyllä fiilis on aika bueno. Hyvää huomenta, uusi päivä, uudet kujet. Eilen oli aika disaster suoraan sanottuna ja koin jonkun asteen hermoromahduksen, mutta tänään on uusi päivä ja uudet kujet. Mulla on huomenna iso päivä, nimittäin mä täytän 30. Mut mä kirjoitin itse tossa mun blogissakin, että ei oo mitään 30 kriisiä, mutta nää 30-set juhlitaan veden voimalla, koska luonnollisesti... Nyt ollaan sit Turussa. Mä käyn täällä yleensä kerran kuukaudessa aina vähän hommissa. Ja tosiaan täällä on yksi hieno tyyppi nimeltä Moona, jonka liikkeessä mä saan käydä tekemään vähän töitä. Siinä on ihana Moona. Ja täällä on Moonan ihana liike. Hii! Hyvää synttäriä! Oi vitsi, kiitos! Ihana! Kattokaa mikä kakku siellä on! Ihana! Ihana! Tosi hyvä! Kiitos! Niin mähän siis olen äitiyslomalla, mä en tee töitä. Huomio! Tämä on verottajalle terveisiä. Ystävän palvelus, joo. Yes. Eli tänne ylös nyt. Täytellään niin sanotusti tyhjiä kohtia. Tämä kyllä hirveästi näissä huulissa ole. Hyvä. Joo, äärettömän tyytyväinen. Jälleen kerran, niin kuin aina. Kiitos. Hyvää syntymäpäivää mulle. Mulla on tänään synttärit. Mä täytän 30. Ja tää päivä on alkanut oikeastaan aika kivasti. Mä sain erittäin tunnelmallisen rokki hyvä syntymäpäivä tervehdyksen heti aamulla sänkyyn ja sitten Marka ja Safina oli käynyt hakemaan kakun, jota syötiin heti aamulla ja illan mennään sitten syömään kavereiden kanssa ja tosiaan nämä juhlat juhlitaankin nyt sitten alkuperäisistä suunnitelmista poiketen niin veden voimalla ja isot bileet on sitten keväällä. Joo, tulikin sitten pieniä muutoksia tähän synttäripäivän aikatauluun, nimittäin kävin tuossa kynsihuollon jälkeen lääkärissä tai neuvolassa ja sieltä tulikin nyt sitten ilmoitus, että pitää lähteäkin kätilöopiston sairaalaan. Mä en oikein tajua, mitä tapahtuu. Mut kättärillä ollaan. Seurataan vauvan sydämen ääniä. Varmistetaan, että kaikki on kunnossa. No päästiin vielä kotiin. Ei sentään ihan vielä vauva oo syntymässä, mutta 2 senttiä on kuulkaas kohdun suu jo auki, niin se tarkoittaa sitä, että ei tässä enää kauaa mene siihen H-hetkeen, mutta
niin sanotusti päästiin nyt vielä synttäridinnerille. En synnyttänyt vielä, niin täällä ollaan illallispöydässä juhli 30. Suvi 30. No niin, ensimmäinen päivä 30. Tuntuuko erilaiselta? No ei. Mut joo, me lähdetään Safinan kanssa lääkäriin. Safinalla on tosi paha flunssa ja ilmeisesti jonkun asteen korvatulehdus. Ja tosiaan ollaan tuossa viime yö mukavasti valvottu. Minä päätin ottaa nyt tämmösen pienen oman ajan tähän sunnuntain kunniaksi nyt sitten. Ja suuntaan tonne Helsingin messukeskukseen käymään matkamessuilla ja katsoa jotain kivaa matkakohdetta. Me lähdetään ensi talvena Karibialle. Koko perhe, myös vauva Somppi lähtee mukaan. Kyllä meidän kelpaa. Täällä juhlitaan sit mun 30-vuotiaana ensi joulukuussa. Mikäs tää oli? Se on... Allure of the Seas. Toi. Hyvin paksu ja tukala olo, voin kertoa. Mutta ei ole enää paljon jäljellä, hei. Pitäisikö meillä? Meidän keskiarvoinen kahden viimeisen kuukauden arvo on semmoinen... Monta vuotta Safina täytti? Viime jo on nukuttu taas ihan päin peetä. En nukkunut varmaan taas ehkä maksimissaan jonkun tunnin pätkän. Varovasti, se on Safina tosi kuuma. Ei saa laittaa siihen kättä siihen levyn päälle.